Heippa kaikille! Mä oon Riikka, teidän työfyssari. Ja nyt olisi tarkoituksena ohjata teille vähän vaihtoehtoja, kun kaikki liikuntahallit ja muut on kiinni, niin mitä voitte tehdä pihalla ihan sauvoilla tai kivillä tai kannoilla tai ihan millä tahansa. Ja ensimmäiseksi mulla on tässä sauvat. Toivottavasti kaikki on käynyt hiihtämässä. Kelit on ollut ihan mielettömän hyviä ja hienoja ja kaikin puolin latuverkostosta on täällä Hämeessä ja erityisesti Hattulassa huolehdittu hirvittävän hienosti. Et toivottavasti tosiaan ootte käynyt kokeilemassa. Sauvojen kanssa voitte tehdä ihan periaatteessa vaikka keppijumppaliikkeitä ja ennen sinne lenkille lähtemistä lähdetään liikkeelle vaikka siitä, että lähdetään ojentamaan käsiä ylös ja alas. Ihan reippaassa tahdissa. Rullaillaan sauvoja ees taas ylös alas. Saadaan olkapäät lämpöiseksi, verenkierto sormissa lähtee hyvin rullailee, hartiat lähtee lämpiämään ja se hiihtokin maistuu paljon mukavammalta, kun saa vähän lämpöä alle. Sitten voisi tehdä pyörittelyjä, jolloin saadaan sinne yläselkää, hartioiden alueelle hyvää liikettä, rullailua ja vaihtaa vaikka vähän suuntaakin. Ja kunnon rullailut sinne yläselkään. Sitten jos otetaan vähän polvekin mukaan, saadaan keskivartalo, takareidet, kankukki vähän mukaan, joka tekee hiihtäessä hirvittävän paljon töitä. Ja sitten pääsette rennoksi välillä ja ravistelette. Sitten jos on kovasti niitä niska-hartia-oireita ja on siellä salilla tottunut tekee niitä harjoitteita ja nyt ei ole sinne uskaltanut mennä tai ei ole päässyt menee sinne omalle lempisalille, niin ihan ne pumppauksetkin ees taas sauvoilla, niin saadaan tuonne yläselkään rintarankaan liikettä tai ylös alas. Rullaillaan. Ees taas, ylös alas. Tai sitten sieltä alhaalta ihan pystysoutuliikettä, jolloin me saadaan tonne hartioihin hyvää liikettä. Et kaikki mitä voitte käsillä tehdä sauvojen kanssa on kotiin päin. Sitten voidaan lähteä soutaan tai melomaan, jolloin taas saadaan yläselkä, rintaranka hienosti tekeen töitä. Ja mitä isompi liike, sen paremmin lähtee se yläselkä rintarangan alue rullaamaan. Eli melot. Ja sitten jos vielä vaihdat suuntaa, huopaat, niin taas lähtee vähän eri lihakset tekemään töitä. Kunnon rullailut, liikkeet sieltä yläselän alueelta, niin saadaan se lämpö taas siellä ja veri kiertää hyvin. Taas ravistellaan vähän se. Monoissa tietysti voi varpaat vähän palella, mutta jos on tämmöiset kuovut niin kuin mulla, niin nämä on tosi hyvät talvella. Yllättävän lämpöiset, kevyet ja vielä sit jalkaankin yleensä sopivat. No sit pistetään vähän selkä keskivartalo pakarat töihin ja pistetään noi sauvat pystyyn tuonne selän taakke. Sillä lailla, että yksi kohta koskettaa takaraivoon, yksi lapaluitten väliin ja yksi vielä sinne takapuoleen. Ja täältä lähdette kyykkää. Ja kun tehdään vaikka 10 kyykkyä, alas ja ylös, puristetaan oikein sieltä keskivartalosta, pidetään napa tiukkana, niin saadaan ne keskivartalon lihakset tosi hyvin aktivoitua, pakarat aktivoitua, isot tärkeät lihakset tekee töitä. Pari kertaa vielä. Ja alas. Hyvä. Tehdään sama juttu, mutta vaihdetaankin kädet toisinpäin. Toinen käsi tulee sinne ylös, toinen alas. Ja samalla tavalla. Ja tässä ei kannata hämmästyä. Tässä voi olla paljonkin puolieroa. Toinen puoli voikin olla paljon haastavampi. Voi kiristää sieltä olkapäistä. Voi kiristää vähän sieltä rintalihaksesta. Ei meikä ihan niin näppärästi. Ja taas kyykitään sinne taakse. Saadaan hyvää liikettä. Eikä tarvitse pelätä, että happi loppuu kesken, kun ollaan siellä ulkoilmassa raittiis hyvässä ilmassa. Ja vielä pari. Ja reppuks, hyvä. Sitten ravistellaan taas käsi. Hyvä. Sitten otetaan vielä jalkalihaksia
Ja otetaan siihen kädekin mukaan. Eli kädet on täällä rentoina alhaalla. Ja nyt lähdetäänkin tekemään sitä askelkyykkyä. Eli kädet nouseekin sinne ylös. Otetaan hyvä iso askel eteen. Napa pysyy tiukkana. Polvi pysyy aina siellä varpaiden takana. Vähän niin kuin nähtäisiin aina kun kurkistetaan eteen, niin varpaat on siellä ekana. Polvi ei saa tulla sinne varpaiden yli. Silloin me kuormitetaan sitä polviniveltä, eikä saada sitä liikettä sinne pakaralle niin tehokkaasti, keskivartalolle niin tehokkaasti kuin me haluttaisiin. Ja nyt kun meillä on kädetkin siinä mukana, niin isot lihakset yläselän alueelta tekee hyvin töitä. 10 tehdään. Siellä. Hengästyy itsekin syviin. Ja pari. Alas. Ja ylös. Hyvä. Ja sitten taas ravistellaan. Hartiat rentoina. Ravistellaan rennoksi. Sitten on lähtenyt veri vähän kiertää. No sitten me voidaankin vaihtaa välinettä. Ja jätetäänkin sauvat siihen. Jos on tottunut tekemään sit semmoista ihan kunnon voimaharjoittelua siellä salilla, ja kotona löytyy vaikka vaan kahvakuula, niin sen kanssa pystyy tekemään vaikka minkälaista reeniä. Se on erinomaisen hyvä kaveri pihalla, toki sisälläkin, mutta pihalla sen kanssa saa vaikka minkälaista harjoitusta. Kahvakuulan pitää olla sellainen, että siinä ihan oikeasti tuntee, että vastusta on. Jos on kovasti olkapääoireita, niin toki se pienikin käy, mutta jos halutaan ihan kunnolla reeniä, niin pitää olla semmoinen kuula, että tuntee, että oho, se painaa, mutta vastusta löytyy. Ja hyvä alkuverryttelyliike on ihan se, että kyykätään kuulan kanssa. Ja kyykky ja ylös. Kyykky ja ylös. Vartalo on tiukkana. Napa on tiukkana. Lantio puskee sinne takaa, vähän niin kuin riuulle istuttas. Ja sitten kun tullaan ylös, niin lantio työntyy eteen. Saadaan hyvä harjoitus. Tää on itse asiassa hirvittävän hyvä nostoharjoituskin, että jos kesällä vaikka teette jotain nostoja, vaikka ämpäreitä nostelette laiturilla mökillä, vesiämpäreitä, niin tää on jo hyvä harjoitus siihen. No sitten tähän me voidaan ottaa se heilautus. Etuheilautus. Eli haetaan se kahvakuula jalkojen välistä ja heilautetaan sinne ylös eteen. Ja aina kyykky kun mennään alas ja ojennus keskivartalosta kun tullaan ylös. Ja jos haluaa haastetta, niin mikä ettei voi pysäyttää sen tuo ylempänä ja laskea alas. Tai pysäyttää vähän puolen välin pianoille. Heilautellaan. Tässä on hyvä harjoitus keskivartalolle. Sitten voi ottaa yhden käden heitot. Vaihdetaan kuulaa kädestä toiseen. Vielä. Heitot, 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 heitot. Kunnon heitot. Puolelta toiselle. Lämmin tulee. Vielä. Ja sit jätetään alas. Siinä on hyvä alkuverryttely ja koko kehon lämmittelyliike. Sitten lähdetään tekemään vinoja vatsalihaksia, syviä lihaksia. Ja laitetaan se kuula vaan kiertää oman kehon ympäri. Jalat on yhdessä, ei heiluta, ei huojuta, vaan kierretään. Kunnon kierrot puolelta toiselle. Napa on tiukkana ja suunnanvaihto. Muistatte vaan varoa, että ei ole niin paksut hanskat, että kuula ei mahu sinne haarukkaan käsikahvaan ja vaikka tuo käsi ei mahu sinne haarukkaan käsikahvaan ja se tippuukin varpaille kesken kaiken, niin voi sanoa, että se ei tunnu kauhean kivalta. Hyvä. Sitten voi laittaa kuulan sinne toiseen käteen, toisen käden niskantaa, vyötärölle ja tehdä ihan sivutaivutukset. Täältä. Alas ylös.
alas ylös. Kunnon taivutukset, jolloin nuo kylkilihakset lähtee tekemään töitä. Tärkeä lihasryhmä. Niin sanotut jenkkakahvalihakset. Ne saadaan rassattua tällä. Ja sama toisella puolella. Kallistukset puolelta toiselle. Ees taas. Ylös alas. Vielä. Tai sit käsi tosiaan sinne niskan taakse. Hyvä. Sitten jos halutaan sinne käsille, niin viedäänkin kuula vaikka täältä tonne pään taakse. Tässä pitää olla varmana sitten, että olkapäitten kanssa ei ole ongelmia. Ojennetaan kyynärvarret suoraan eteenpäin, kyynärpäät suoraan eteenpäin ja täältä ojennus. Ja nyt taas napa tiukkana, jalat yhdessä, niin silloin me joudutaan ihan oikeasti miettimään sitä, että se keskivartalon tuki pysyy ja ojennetaan. Ojennetaan. Ylös, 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 ylös ja ylös. Tai sitten täältä alhaalta otetaan ne hauislihakset. Otetaan tämmönen sarviote siitä kuulasta. Eli kädet tulee tähän kuulan etupuolelle, peukut ja muut tulee sieltä kahvan takaa. Ja sieltä lähdetään nostaa. Ylös alas. Kunnon nostot. Kyynärpäät pysyy lähellä vartaloa. Ja kunnon kääntö. Ylös, alas. Ylös, alas. Hyvät nostot. Saadaan allit tekemään töitä. Ja hauikset ennen kaikkea. Sitten otetaankin kulmasoutu, mikä on kans älyttömän hyvä harjoitus. Laitetaan kuula siihen toiseen käteen. Toinen käsi tukee toisen jalan puolelle, joka on vähän koukussa. Ja tää kuulakäden puolimainen jalka on tuo takana. Ja täältä me lähdetään sahaa. Vedot. Ylös alas. Ylös alas. Kunnon vedot. Napakka tiukka rutistus tonne yläselkää lapaluitten väliin. Vedot. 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 Ja vedot. Ja sama juttu toisinpäin. Ja käsi kulkee ihan tosta vartalon vierestä. Ranne ei kouki, vaan ranne pysyy suorana. Ja nyt me saadaan sinne yläselkää lapaluitten väliin tosi hyvä harjoitus. Vielä. Vetoja. Ja lepo. Hyvä. Päästään rennoksi. Vähän voitte ravistella välillä ja kuulaa saa heitellä aika huoletta, että se kyllä kestää. Ja se on kivaakin heitellä sitä. Otetaan kohta noita heittoja.